Terve. Merkki. Hiivin. Hiljaa varpaillaan hiivin. Kissan askelin. On 15. päivä joulukuuta, joten kurkistamme tossuun numero 15, mitä sieltä löytyy. Kortti. Ja kortissa on arvoitus, vaikea arvoitus. Mikä on seuraavanlainen laite? Ylös, alas, edes, takas, aina työssä häärää. Itse ei suuntaansa koskaan määrää. Samat on vaatteet aina päällä, kylmällä, kuumalla, jokaisella säällä. Ikkunan karmilla on sen paikka. Jos et usko, niin kurkista vaikka. Siinä se istuu, ei se lennä. Sulle kertoo, kannattaako ulos mennä. Mikä se on? Se on lämpömittari tietysti. Ja toinen arvoitus on se, että mikä onkaan tämän päivän lahja joulupukille. Joulupukin kylässä, korvatunturilla, kävi kova vilske ja hyörinä. Tonttujen suuri joulujuhla oli lähellä. Kuten kaikki tontut, pikku Villekin piti joulusta hurjan paljon ja lahjojen antaminen oli parasta, mitä hän tiesi. Mutta Villellä oli pulma. Mitä ihmettä hän antaisi lahjaksi joulupukille? Sen pitäisi olla jotakin aivan erikoista. Samassa pikku Ville sai idean. Jospa tekisimme joulupukin iloiseksi jokaisena päivänä ennen joulua, hän kuiskasi rekkukoiralleen. Siitä tulee hauskaa. Iltapäivällä alkoi keittiössä leivontatalkoot. Ville leipoi joulupukille kulhollisen pipareita. Ne olivat kauniita ja tuoksuivat herkullisilta. Tekisipä mieleni maistaa yhtä sydämen muotoista, hän tuumi.
Tuskin joulupukki siitä pahastuu. Ja niin Ville maistoi. Se oli niin maukas, että Villen oli ihan pakko pistellä poskeensa toinenkin herkku. Kyllä nämä ovat hyviä, hän ajatteli, eikä voinut olla maistamatta vielä 3. piparia ja 4. ja 5. ja 6. Myös rekku söi muutaman. Lopulta joulupukki saapui keittiöön. Ole hyvä, joulupukki, pikku Ville sanoi ylpeänä. Kiitos, Ville, vastasi joulupukki iloisena ja maiskutteli äänekkäästi. Enpä ole pitkiin aikoihin maistanut näin hyviä piparinmurusia. Tiedätkö, että on olemassa myös sellaisia päiväkoteja, jotka ovat auki iltaisin ja myös öisin? Minä vierailin Jyväskylässä Kangasvuoren vuoropäiväkodissa ja siellä oli muitakin vieraita. Siellä oli ihan oikeita tanssijoita opettamassa lapsille valssia ja nyt sitten noustaan ylös ja tehdään perässä. Sitten ruvetaan tanssimaan. Eli laittakaa käsi tänne sivulle. Sen puolelle jalalla astutte eteenpäin. Näin. Sitten astutte toisen puolen jalalla sivulle ja laitatte jalat yhteen. Ja taas sillä samalla jalalla lähdetään tänne taaksepäin. Noin. Sitten vaihdetaan taas jalkaa. Tämän puoleisella jalalla astutaan tänne sivulle. Noin. Ja taas sillä samalla jalalla eteenpäin. Ja nyt kun tulen tänne taas tällä jalalla ylös, niin sinne voi nostaa varpailleen tälleen. Ja tulla sieltä hiljaa alas. Ja taas mennään tämän puoleisella jalalla taakse. Näin. Ja nyt kun mennään taas tämän puoleisella jalalla tonne, niin siellä voi kans nousta ylös näin ja alas. Sitten kokeillaan vähän nopeampaa, jotka onnistuu. No niin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. No niin, joko alkaa menemään. Kokeillaanko musiikkia nyt? 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, noin. 1, 3. Ja sitten yllätys, yllätys. Petra ja Ville näyttävät, miten tanssitaan rumpaa. Taste the sweet, I face the pain, I rise and fall, yet through it all, this much remains. I want one moment in time, when I'm more than I thought I could be, when all
Perunan päälle kannata laittaa kastiketta. Mikä on Iidon lempiruoka? Nakkikeitto ja peruna. Nakkikeitto. Mä en tiedä mikä muu. No. Makaronia ja paketti. Mitä on? Rankan tanssitunnin jälkeen sitten palattiin normaaliin päiväjärjestykseen ja kyllä se ruoka maistuikin. Ja nyt on sitten vuorossa Rölli ja Rölli opettaa meitä laskemaan, eli matematiikka.